No niin, ollaan tosiaan Jyväskylässä nyt konepäivillä. Tähän tosiaan osa konekierrosta, mikä alkoi tämän kuun alussa tuolta Varkaudesta. Ja tässä kierroksella mennään läpi Suomen etelästä pohjoiseen. Ollaan aina kahdella pisteellä yhtä aikaa ja esitellään koneita ja mennään. Ja tosiaan tämä on meidän semmoinen jokavuotinen markkinointitapahtuma. Voisi sanoa, että varmasti meidän suurin markkinointiponnistus koko vuonna. Ja nyt on tosiaan sitten tämän vuoden kierros menossa ja tässä kierroksessa nyt on sillä tavalla erilaista, että tämä mennään ajamalla ihan puhtaasti, eli ei viedä sitten koneita lavetilla niin kuin aikaisemmin. Ja tässä on idea isä tässä vieressä, päällikön Pekka, ja tosiaan Pekan idea oli tämä, että lähdetään viemään traktorit ajamalla. Niin mistä tämmöinen idea sitten tuli? No kyllähän paljon asiakkaiden kanssa on ollut tarinoissa, juttuissa, erilaisissa tilanteissa, erilaisissa näissä meidän tapahtumissa, niin paljon just sitä, että totta kai me tehdään tässä pieni koeajorinki näin, mutta vähän pitempää matkaa ja muuta. Pääsee paremmin sitten nämä traktorin ominaisuuksia, ohjaamon melua ja ajettavuutta ja näin poispäin, niin sitten todentamaan. Niin pääsee testaamaan jo. Nimenomaan jo. Kyllä. No miten sitten kuskeja etittiin tähän, tai annettiin mahdollisuus asiakkaille päästä mukaan tähän meidän turneille ja tehtiin tämmöinen somekampanja siitä. Aika hyvin vissiin tuli porukkaa sitä kautta. No todella joo, että sanotaan näin, että meidät yllätettiin vähän niin kuin housut kintuissa, että me ajateltiin, että kuinkahan tässä käy, mutta se oli ihan muutamassa tunnissa, niin tosiaan ilmoittautui, näitä tuli niin paljon, että jouduttiin sitten sulkemaan ja käsittelemään sitten niitä, että pystytään myös sitä kautta sitten vähän palvelee hyvin asiakkaita, että voidaan vastata, pääsikö ajamaan taikka ei, mutta vähän toista sataa kuljettajaa niistä sitten seulottiin, mutta se vähän helpotti, koska meillä on liikennetraktoreita ja tietysti ajokorttivaatimus oli C, niin se sitten luonnollisesti karsi sitä, mutta todella hyvin ja todella hyvä vastaanotto ollut. Mikä sinulla fiilis muuten kuskeilla, kun ajaneet? Tuossa on vissiin ihan parin sadan kilometrin pätkiäkin päässyt siirtämään sitä. No kyllä se, että yleensä kun traktorista, totta kai maanviljelijät tietää, minkälainen sillä ajaa, mutta sanotaan semmoinen, kellä ei, koska heitäkin me tarkoituksella valittiin, jolle ei niin hirveästi ole kokemusta, niin yllättyvät, että kuinka helppoa se on ja kuinka siinä ei paikat väsy ja näin poispäin, että tosi hyvällä fiiliksellä ja niin seuraavia tapahtumia varten jo kovasti kysellään ja niin sanotusti ennakkoilmoitusta. Ennakkovarauksia, niin. Niin soittaa heti. Sitten yksi juttuhan tässä oli se, että sitä traktorin mielikuvaa, että se ei ole enää hidas, vaan se on tuolla tielläkin oikeasti kohtuu nopea kampe ja muuta, niin tuossa laskettiin vähän, että tietyillä etäisyyksillä traktorin loppuselta ei ole juuri sen hitaampi kuin, että pistettäisiin rekaan kyytiin. Mitäs tästä on tullut? No kyllä se meillä tuossa, jos siirtymä on 150 kilometrin luokkaa, niin silloin se aika on suurin piirtein sama ajakkoisa sen. Tässä ajatko traktorilla vai laitetaanko se lavetin päälle, siinä on sitä sitomista ja taas toisessa päässä purkamista, että siihen kuluu aikaa. Ja sitten jos kuka tahansa voi vähän seurailla oma autonsa keskituntinopeuksia, niin ne ei kuitenkaan ole, ne on aika pienet. Ja traktori, kun se 50 kilometriä tunnissa kulkee, niin se on aika helppo saavuttaa sitten, että pystytään se keskinopeus pitää korkeilla, että henkilöautossa niin se on varmaan jossain 70 kilometrin luokkaa, että se on tosiaan se 20 ero vain. Niinpä. No miten sitten puimuri kuitenkaan ei lähtenyt kierrokselle ajamalla? Että no ei puimuri lähtenyt, mutta niin ehkä seuraavan kerran sitten niin laitetaan lavettiin ja vie sillä tavalla. Mutta niin veitään mukaan. Niin, mutta en mä tiedä sitten se ajamallakin, jos otetaan leikkuupöytä pois, niin eikä se niin sangen mahdotonta ole sekään. Yksi hyvän puoli tässä oli myös se, että saatiin tuo Keslan mettäkärry sitten mukaan ja niin silloin vissi oli aika hyvin porukka kokeillut sitä ja päässyt testaamaan. Tosi hyvin ja me otettiin siihen oikein kunnon tukkeja kyytiin ja mitä on kuljeteltu, että sahalle ei varmaan enää käy, että sen verran on maantiesuola ja hiekkaa niissä, mutta tosiaan, että sä oikeasti pääset kokeilemaan sillä metsäyhdistelmällä, niin se kertoo paljon enemmän kuin esitteen kuvat. No ihan varmasti joo. Ja tosiaan ne Keslan hallintalaitteet ja muuta, niin ne on myös saaneet kiitosta.
kiitosta ja jämäkät kärryt ja niin edes. Niin justi. Mä oon tullut itse kanssa tuossa kierroksella ajamassa koko ajan konetta, niin paljonko on kilometriä takana nyt tällä kierroksella? No kyllä me toi Niemen Markon kanssa on siinä äsken räknä, että olisiko joltain 1400 kilometriä. Niin justi, ja vielä tuntuu hyvältä ajamaan. On joo, ei siinä mitään. Ja sen verran vielä ajamisesta, että traktorissa kun sä istut sulla on jalat vähän alaspäin, että henkilöautolla et pysty ajamaan tuota ehkä niin pitkää pätkää, että yleensä me ajetaan joku semmoinen parin tunnin pätkää ja käydään kahvilla jossain. Ja porukka on ollut kyllä tosi hienosti kierroksella. Tässä varmaan näkyvyyttä lisää se, että ne näkyy tuolla liikenteessäkin sitten matkalla ja huoltoasemilla ja näin. Joo, kyllä, ja on koitettu sitten, että ei nyt ihan mennä pienillä välillä, että koitetaan pitää pienet välit, ettei sitten suututa ketään. Ja ei ainakaan vielä ole töyttäilty eikä vilkut. Paremminkin sitten, jos huoltoksellekin pysähtyy, niin tullaan juttelemaan ja kyselemään niissä, että ne on komeita koneita. Mutta ilmeisesti tästä voidaan päätellä, että nykyajan raktorin ergonomia ja mukavuus on mennyt niin pitkälle, että se on oikeasti hyvä ajaa myöskin tiellä. Kyllä joo, ja täytyy sanoa, että tulee vain kokeilemaan, jos ei usko. Niinpä, juurikin näin. Okei, mutta ei mitään, niin me jatketaan Jyväskylässä konepäivinä.